Tervehdys kaikille ikään, ulkonäköön, rotuun tai sukupuoleen katsomatta. Kiitos, että olet päättänyt syystä tai toisesta katsoa tätä videota. Olen veli Niko Jeriko, keski-ikäinen suomalainen mies, joka on aina halunnut ymmärtää asioiden perimmäisen merkityksen. Tämä videosarja on tarkoitettu kaikille niille, jotka myös haluavat ymmärtää asioiden todellisen totuuden. Ensimmäisen jakson aiheena onkin totuus. Mikä on totuus ja miksi se tekee vapaaksi? Ennen kuin alan käsittelemään aihetta, pyydän sinua ystävällisesti miettimään, että mitä sinulle merkitsee totuus. Onko totuus sinun elämässäsi tärkeä asia vai asia, jota muutetaan tilanteen mukaan? Jos vastasit myönteisesti, erinomaista. Jos vastasit kielteisesti, niin salli itsellesi uusi kokemus. Kuka tietää, jos vaikka mielipiteesi muuttuisi? Jo pelkkä sana totuus luo nykypäivänä hyvinkin monta erilaista teoriaa, ja tässä vaiheessa onkin hyvä sopia yhteinen merkitys sanalle totuus. Totuus tarkoittaa sellaista asiaa tai käsitettä, joka ei muutu. Tuli polttaa, vesi on märkää, lehmät tuottavat maitoa ja niin edelleen. Totuus on siis tieteellinen tosiasia. Tieteelliset tosiasiat voidaan toistaa eri paikoissa eri aikoina ja toistot tuottavat aina samankaltaisen lopputuloksen fyysisessä maailmassa. Aikaisemmat sivilisaatiot puhuivat myös luonnon tai fysiikan laista. Luonnonlakien ja matematiikan ymmärtäminen on auttanut ihmistä kehittymään huomattavasti ja vauhti tuntuu kasvavan jatkuvasti. Joka ikinen nykyaikainen laite toimii näiden lakien mukaan ja ilman näitä lakeja maailmankaikkeus olisi sekasorrossa. On myös olemassa todella paljon luonnonlakeja, joita me emme vielä tunne, ja juuri näiden aikaisemmin tuntemattomien luonnonlakien ymmärtäminen saa aikaan uusia keksintöjä. Mikä 100 vuotta sitten oli taikuutta, on tänä päivänä arkipäivää. Tämä yksinkertainen totuus on pikkuhiljaa alkanut haalistumaan ja olemaan lainausmerkeissä niin itsestään selvää, että niiden olemassaolo on alkanut unohtumaan. Nykypäivänä ihmiset ovat alkaneet etääntymään niin kauaksi totuudesta, että entisaikoina täysin mahdottomat ajatukset ovat saaneet jalansijaa nykyyhteiskunnassa. Mitä minä tällä oikein tarkoitan? Annan yhden hyvin selkeän esimerkin. 100 vuotta sitten olisi ollut täysin mahdoton ajatus, että mies voisi saada lapsen tai että nainen voisi siittää elämää. Tällaista ajatusta ei edes ollut olemassa. Sen luonnonlakien vastaisuuden mukaan. Mutta nykypäivänä asia on hyvin ajankohtainen ja monia ihmisiä kiihdyttävä keskustelun aihe. Onko tiede kehittynyt niin pitkälle ja olemmeko me löytäneet jonkun uuden luonnonlain, joka on muuttanut elämän perustan? Valitettavasti näin ei ole tapahtunut ja samat luonnonlait ovat edelleen voimassa. Kiveksillä syntynyt ihmisolento ei voi edelleenkään synnyttää, eikä munasoluja tuottava ihmisolento voi edelleenkään tuottaa siittiösoluja, joka on ihmiselämän ehdoton edellytys. Mitä ihmettä on sitten tapahtunut ja miksi näistä asioista edes keskustellaan? Nykypäivänä ihmiset ovat alkaneet etääntymään niin kauaksi totuudesta, että entisaikoina täysin mahdottomat ajatukset ovat saaneet jalansijaa nykyyhteiskunnassa. Mitä minä tällä oikein tarkoitan? Annan yhden hyvin selkeän esimerkin. 100 vuotta sitten olisi ollut täysin mahdoton ajatus, että mies voisi saada lapsen tai että nainen voisi siittää elämää. Tällaista ajatusta ei edes ollut olemassa sen luonnonlakien vastaisuuden mukaan. Mutta nykypäivänä asia on hyvin ajankohtainen ja monia ihmisiä kiihdyttävä keskustelun aihe. Onko tiede kehittynyt niin pitkälle ja olemmeko me löytäneet jonkun uuden luonnonlain, joka on muuttanut elämän perustan? Valitettavasti näin ei ole tapahtunut ja samat luonnonlait ovat edelleen voimassa. Kiveksillä syntynyt ihmisolento ei voi edelleenkään synnyttää, eikä munasoluja tuottava ihmisolento voi edelleenkään tuottaa siittiösoluja, joka on ihmiselämän ehdoton edellytys. Mitä ihmettä on sitten tapahtunut ja miksi näistä asioista edes keskustellaan? Jostain myöhemmin selitettävästä syystä nykyaikaamme on päässyt pesiytymään ajatusmalleja ja käsitteitä, jotka ovat totuuden vastaisia.
Teknologian kehittyminen on vapauttanut todella paljon aikaa, mutta samalla teknologia on vienyt meidät yhä kauemmaksi perusasioista ja olemme ulkoistaneet nämä perusasiat esim. Tietokoneelle. Itse tunnustan välittömästi, että en todellakaan kykene laskemaan paperilla samoja laskuja, mitä kykenin laskemaan teini-ikäisenä, vaan käytän laskinta. Täytyy myös tunnustaa, että olen aina ollut erittäin huono matematiikassa, fysiikassa ja kemiassa, eli se siitä. Tulevaisuudessa tekoäly eli AI tulee viemään vielä enemmän meidän perustehtävistämme pois, lainausmerkeissä vapauttaen meidän aikaamme luovaan työhön. Hyvin mielenkiintoista. Explodingtopics.comin mukaan keskiverto yhdysvaltainen käyttää vuorokaudessa 7 tuntia ja 4 minuuttia internetiin kytketyn näytön tai ruudun ääressä. Verkkotietoyhtiö Sandvinein vuoden 2022 lukujen mukaan koko vuoden internetin käytöstä 65,90% oli videoiden katselua. Kun lisätään markkinapaikat 5,83%, pelaaminen 5,58%, sosiaalinen media 5,26%, saamme loppulukemaksi hulppeat 82,6% koko internetin käytöstä. Luonnollisesti jokainen ihminen käyttää internetiä omalla tavallaan, mutta saadaksemme jotain konkreettista, käytän keskiarvoja. Jos nämä luvut annetaan työnantajalle, niin tulee hyvin selkeä kuva, miksi juuri edellä mainitut asiat ovat kiellettyjä tai estettyjä monissa työpaikoissa. Mikään edellä mainittu asia ei ole oikeasti tuottavaa työtä. Korostan vielä kerran. On olemassa monia ihmisiä, joiden työ on nimenomaan luoda sisältöä esimerkiksi sosiaalisen median, mutta keskivertoihminen ei ole tämä henkilö. Tilastollinen totuus on siis hyvin yksiselitteinen. Tavallinen ihminen käyttää valtaosan internetistä käyttämästään ajasta itsensä viihdyttämiseen tavalla tai toisella. Jos ajatellaan myös, että tavallinen ihminen käy töissä sen 8 tuntia ja nukkuu 7 tuntia, niin siinä alkaa olemaan arkipäivä sitten täysin käytetty. Syömiseen ja liikkumiseen kuluu myös yllättävän paljon aikaa. Eipä siinä tunnu kauheasti jäävän aikaa perusasioihin perehtymiseen sekä niiden tutkimiseen. Luotetaan vaan poliitikkoihin ja muihin päättäjiin, sillä he tietävät asiat paljon paremmin kuin tavallinen kansalainen, eikö? Tätä lausta olen kuullut niin lukemattoman ihmisen suusta, että olen tullut sellaiseen päätelmään, että tämä on yleinen ajatusmaailma. Sitten kun samalta henkilöltä kysyy, että voitko nimetä yhden rehellisen ja luotettavan poliitikon, niin odotan edelleen sitä ensimmäistä nimeä julkilausuttavaksi. Ehkä se joskus vielä tulee vastaan. Totuudesta puhuminen tuppaa yleensä sattumaan, jos asia ei ole kauhean tärkeä tai sitä ei ole mietitty. Yleisten selitysten ja perustelujen pohja tuntuu putoavan muutamalla tarkkaan valitulla totuudenmukaisella kysymyksellä. Totuuden myöntäminen myös sattuu aika tavalla, varsinkin jos on sattunut uskomaan jotain ei niin luotettavaa henkilöä. Asioiden näennäinen unohtaminen ei kuitenkaan poista mitään, vaan jättää tuskaisen muiston mätääntymään syvälle itseen, jossa se valtaa hitaasti, mutta varmasti enemmän alaa mielen syvissä sopukoissa. Myös tälle asialle on selitys, joka käydään totuuden nimessä läpi tulevissa jaksoissa. Tässäkin, niin kuin monissa muissakin asioissa, totuus tekee vapaaksi. Totta on se, että minua on huijattu ja olen luottanut väärään ihmisen. Asian myöntäminen totuudenmukaisesti vapauttaa ja puhdistaa. Otan opiksi tästä ja seuraavalla kerralla en enää usko samankaltaista valhetta tai tekoa. Totuuteen perustuva maailmankuva antaa rauhaa ja turvaa. Kun tietää, miten asiat oikeasti toimivat, pystyy myös erottamaan valheen ja totuuden toisistaan. Totuutta ei tarvitse alkaa selittämään erilaisilla teorioilla ja ajatusmalleilla. Totuus on hyvin yksinkertainen asia. Vaikka ihminen olisi katsonut kuinka monta Marvel-elokuvaa ja tehnyt äärettömästi mielikuvaharjoituksia ja uskoo jokaisella solullaan kykenevänsä kumoamaan painovoiman, hyppy miltä tahansa korkeudelta kumoaa tuon totuuden vastaisen ajatusmallin. Ihminen putoaa ja osuu maahan väistämättä. Mies, joka on synnyttänyt, on loppujen lopuksi syntynyt munasoluja tuottavana ihmisolentona. Hän on ainoastaan muuttanut käsitystään ja käsitettään itsestään ja kokee olevansa mies.
Tätä käsitteen muutosta edellä mainittu henkilö sitten haluaa totuuden vastaisesti uskotella muille ja haluaa myös muiden hyväksymään tämän totuuden vastaisen käsitteen muutoksen. Tällä asialla ei ole mitään tekemistä totuuden kanssa ja kaikki valheen kanssa. Tässäkin todellisessa käytännön esimerkissä on sekoitettu 2 englanninkielistä termiä keskenään, sex ja gender. Molemmat tarkoittavat suomeksi sukupuolta, mutta englanniksi sex tarkoittaa biologista sukupuolta ja gender sosiaalista sukupuolta, joka ei ole liitoksissa biologiseen sukupuoleen. Näin siis sekoittamalla eri asioita tarkoittavat termit samaksi sanaksi saadaan erinomainen väittely aikaiseksi, jossa molemmat ovat teoriassa oikeassa. Mutta kun sosiaalisen sukupuolen termi halutaan kattavan myös biologisen sukupuolen termin, olemme epärehellisessä tilassa ja tämä johtaa väistämättä epätodelliseen maailmankuvaan. Useat eri sukupuolet ja ihmisen lainausmerkeissä oikeus valita oma sukupuolensa tai pronomiininsa tuntuvat olevan yhä suuremmassa määrin tulevaisuuden määrittäjä. Jostain oudosta syystä totuuden puhujat luokitellaan vihapuheiksi ja ahdesmielisiksi, ikään kuin heissä olisi jotain vikaa. Ja valheellisten käsitysmaailman kannattajat ovat sorrettuja ja jostain syystä heidän totuuden vastainen ajatusmaailmansa on lainausmerkissä oikein ja sitä on suojeltava totuudelta. Toistan, jostain syystä valhetta on suojeltava totuudelta. Varmasti moni muukin ihmettelee tätä asiaa omassa mielessään, mutta kokee hiljaisuuden parhaaksi vaihtoehdoksi. Tämä myös on toisaalta totta, mutta samalla hiljaisuus antaa valheelliselle käsitteelle lisää valtaa jatkaa kasvamistaan ja vahvistumistaan. Mitä ihmettä tässä sitten voi tai pitää tehdä? Ensiksi, sinulla on oikeus muodostaa oma mielipiteesi ja totuudenmukainen mielipide on aina vakaalla pohjalla. Ihminen ei osaa lentää ja sormien laittaminen tuleen polttaa. Sinulla on myös oikeus olla menemättä mukaan mihinkään väittelyyn. Suurin osa meille esitetyistä kysymyksistä ovat johdattelevia tai suoraan puolesta tai vastaan. Tällaisessa tilanteessa on hyvä katsella, miten poliitikot toimivat. He ovat koulutettuja lainausmerkeissä muunnellun totuuden puhujia. He kykenevät puhumaan 2 minuuttia vastaamatta suoraan kysymyksen kadoten tämän jälkeen paikalta. Kukaan ei voi pakottaa sinua vastaamaan kysymykseen ja vastaamattomuudella vältyt monelta ikävältä lisäkysymykseltä, jotka ovat jo etukäteen mietitty ja ovat hyvin todennäköisesti sinua vastaan tai kysymysten tarkoitus on alistaa sinut valheellisen käsitysmaailman alle. Seuraavassa jaksossa keskitymme murtamaan valheen voiman ja palauttamaan sitä tasapainoa sisällesi, jota nykyinen maailma yrittää hirvittävällä voimalla tuhota. Ja todellakin tarkoitan sinun sisäisen tasapainosi tuhoamista. Kaikki ympärillämme tapahtuvat asiat ovat kytköksissä toisiinsa, mutta kytkökset ovat tietoisesti salattuja ja piilotettuja, sillä niiden tarkoitusperä ei ole rakentava, vaan tuhoava. Tästä tuhoavasta tarkoitusperästä johtuen esimerkiksi Ukrainan konfliktissa kukaan valtamediassa ei puhu rauhasta. EU, Yhdysvallat tai Yhdistynyt kuningaskunta eivät puhu sanallakaan rauhasta, vaan kaikki keskittyy sotilaalliseen ratkaisuun. Suojellaksemme rauhaa meidän täytyy sotia. Sananvapautta suojellaksemme meidän täytyy rajoittaa sananvapautta. Demokratiaa suojellaksemme meidän täytyy rajoittaa ihmisten oikeuksia. Hyvin outoa, eikö totta? Totuus tekee meidät vapaaksi. Iso kiitos kaikille. Peukku on iso kiitos, tilaus on vieläkin isompi kiitos ja jakaminen se isoin kiitos. Toivottavasti jatketaan seuraavassa jaksossa, kun ei voi tietää etukäteen, että ollaanko maalin yllä vai vieläkö annetaan jatkaa.